Expon tuleva ohjelma lähti suunnitelmista aivan sillä tavalla, että me halusimme tuoda vähän jokaiselle jotakin, että sellaisille ihmisille, jotka eivät tiedä pelaamisesta ja sellaisista, jotka pelaavat, pelaaminen on niin kuin arkipäivää. Joten meillä on erilaisia yrityksiä, kuten Games for Health ja Pelitaito, jotka niin kuin ohjeistavat pelaamista niin kuin vanhemmille sukupolville ja vanhemmille. Ja sitten meillä on ihan tällaisia pelaamisen ammattilaisia, YouTubettajia, kuten heitä kutsutaan, jotka he sitten tarjoavat tätä ohjelmaa meidän kävijöille. Mitä sä oot esittelemässä meille täällä Kuopion Game Expolla? Mä esittelen näitä mun omia virtuaalitodellisuussysteemeitä. Tässä on Oculus Rift DK2, millä on tunne autopeli. Mikä tämä Oculus Rift on? Eli kerro vähän tarkemmin. Eli nämä on sellaiset kolmiulotteiset virtuaalilasit, missä kummallekin silmälle tulee oma kuva, joka muodostaa yhtenäisen 3D-kuvan pelimaailmasta. Eli pääsee periaatteessa pelimaailman sisälle. Aivot kokee sen silleen, että oikeasti olisi jossain, vaikka oikeasti istuu vaan tuolilla ja on lasit päässä. Tässä on tämmönen retropeli kirppispöytä. Sitten jonkin verran on tämmöisiä vähän uudempiakin pelejä, mutta on pääpaino on niinku tavallaan näissä retropeleissä. Miten ihmiset nykypäivänä suhtautuu retropeleihin? No nykypäivänä tää retropelaaminen on hirveesti niinku yleistynyt. Et nuoremmatkin niinku pojat ja tytöt niinku nykyään keräilee näitä retropeleitä. Mitäs tässä tilassa tapahtuu? Elikkä täällä ollaan koottu konsolitoimipiste, jossa porukka pääsee pelailemaan eri konsolialustoja. Eli täältä löytyy Xboxia, PlayStationia, Viitä ja sitten uudempaa Wii Uta ja vastaavia. Ja täällä järjestetään turnauksia välissä, eli tänäänkin alkupäivästä oli muutaman pelin turnaukset, joo itsekin otin osaa. Sinä olet? Olen Sami Hartikainen, olin pitämässä täällä luentoa täällä Kuopio Game Expossa. Mistä aiheesta? Pidin YouTubettamisesta ihan yleisesti, että minkälaisia laitteita ja vastaavia siihen tarvitsee. Onko sulla oma YouTube-kanava? Mulla on tällä hetkellä kaksikin, että pyöritän niitä tällä hetkellä. Olen itse YouTubettanut suunnilleen 3 vuotta jo, että tässä on mukava kokemus ollut. Tulitko vaan pitämään luentoa vai onko täällä joku muu juttu, mikä sua kiinnostaa? No suurin myyntipointti mullekin oli tämä pelimusiikkikonsertti ja sitten totta kai kävin katsomassa myös nämä koulut, jotka esitteli täällä itseään. Nämä on ollut mielenkiintoisia. Miten näet, että tämä LANien järjestäminen soveltui tämän Game Expon ja ylipäätään tämän pelimusiikkikonsertin yhteyteen? Tällaista yhdistelmää tietääkseni ei missään päin Suomea ole kokeiltukaan ennen ja lopputulos oli oikeastaan aika hyvä ja nyt siellä moni täpinöissään odottaa jo tätä tulevaa konserttia. Nämä on kyllä tämmöisiä uljaita saagoja, joissa pitkät linjat ja suuri sydämestä lähtevä romanttinen musiikki soi. Siellä on joitakin näitä bittimaailmasta tuttuja, niin kuin Kirby Gourmet Quest taitaa olla sen nimisen peli, joka on semmoinen tikuttava peli ollut 80-luvulla, mutta kun Puhakka on tehnyt siitä aivan huimahauskan orkesteripolkan, niin kyllä se sinfoniaorkesterille mainiosti sopii. Niistä hyvinkin moni oli alun perin aika pelkistettyjä äänimaailmassa ja soundillisesti ja muutenkin niin kuin rakenteellisesti, että piti tässä vähän käyttää tämmöistä sovittajaluovuuttakin. Varmasti näissä peleissäkin on se sama asia kuin elokuvamusiikissa, että silloin se musiikki on hyvää ja kohdallaan, kun sitä ei huomaa. Että se tukee sitä kuvamaailmaa, mitä tapahtuu valkokankaalla tai sitten siellä videonäytöllä. Miten itse suhtaudut tietokonepeleihin ja omien lasten pelaamiseen ja rajoitetaanko esimerkiksi teillä lasten peliaikaa? Meillä ei ole tarvinnut rajoittaa. Että se taitaa olla tämä Minecraftit tai tämmöiset, joita ne, ja siinä on ihan tämmöinen yhteisöllinen juttu, että kaverit on samassa pelissä yhtä aikaa mukana. Että kun me vanhemmat luullaan, että siellä se taas nysmää nurkassa on ihan yksinään, niin samalla se chattaileekin serkkujensa kanssa ja koulukavereittensa kanssa, että vaikuttaa ihan sosiaalisiltakin touhulta. Mutta kaikkein hauskinta on sitten, kun kaikki on meillä ja pannaan vii päälle, niin silloin minäkin saatan kyllä yltyä keilaamaan. Kuopio Game Expossa on mukana myöskin Kuopio Innovation ja sitä kautta myöskin Games for Health. Millä tavalla pelillistäminen kenties koskettaa tai koskettaako se omaa elämääsi?
Joo, mä työskentelen liikuntavammaisten kanssa ja siellä käytetään pelejä varsinkin päivätoiminnassa ja kuntoutustoiminnassa yleisestikin. Kyllä, muutakin kuin opetuspelejä, ihan viitä ja muuta ihan tavallisia pelejä, mitä muutkin nuoret aikuiset tai aikuiset pelaa. Että erilaisilla apuvälineillä. Siellä terveysteknologian puolella on paljon esimerkiksi katseella ohjattavaa tietokoneen ruutua ja muuta, että sieltä kyllä saa hyvin yhdistettyä ihan normaali pelimaailmaankin. Oletko tullut tänne yksin vai onko sulla joku kaveriporukka, kenen kanssa sä oot täällä? Kavereiden kanssa lähdettiin kattoo. Käytkö sä usein tällaisissa LANin tapahtumissa? Tää on mun ekaa kerta. Niinku kaverit on käynyt useamman kerran isommissakin tapahtumissa, mutta en mä. Pelaatteko sä sit kotona pienemmällä porukalla lanitatte? Joo, joskus. Silloin tällä. Mutta okay. Ihan hauskaa, me tultiin pitää ja kavereitten kanssa pelaa. Niin. Siis lanittaminenhän on yleensä, että kasa ihmisiä kokoutuu samaan tilaan pelailemaan. Erinäköisiä pelejä. Minkälainen turnaustavoite sulla on? Monenko asti meinasit jaksaa pelata? Yritetään nyt läpi yö, mutta jos ei onnistu, niin auto on mennyt nukkumasta. Raskitko äsken lakkauttaa lanitusta sen ajaksi, kun tuolla oli ison salin puolella pelimusiikkikonsertti? Kyllä, kävin kuuntelemassa. Minkälaisia mietteitä ja tunteita herätti tuo konsertti? Kyllähän tuo aika mahtava oli ja uudelleenkin menisin kuuntelemaan.